alkanut paistattaa aurinkoa täydeltä taivaalta Honkajoen moottoriradalle. Ja eilen vapaat harjoitukset ajettu sieltä toiseksi nopein aika. Ihan hyvä setti sieltä ja vähän muutettiin autoa ja koitettiin miettiä, mistä saataisiin kuskista vielä parannettua. Et erot oli valitettavan suuria, mutta tänä aamun vapaat harjoitukset, siellä oltiin kans 80 perässä ja tuntui kyllä, että auto meni parempaan suuntaan ja oli parempi fiilis, mutta kokeillaan nyt vielä pikkusäätöautoa ja laitetaan uudet renkaat alle, niin mä veikkaan, että ollaan aika lähellä sit Jereä, että se on nyt usko, mihin on uskottava ja katsotaan mikä on ekan alkuerän jälkeen tilanne, että nyt yritetään kyllä ihan se, mikä vehkeet ja miehet pääsee. Alkuerät on ajettu, vaikka autoja oli vähän, niin menoa ja mäiskettä piisas kyllä. Kyllä, tää on mun mielestä hyvä opetus siitä, että porukka aina manaa, että on tosi vähän autoja, mutta nytkin ollaan aika pienellä automäärällä saatu aika kovat skapat aikaisiksi. Kaikilla on ollut tilannetta ja kierrosajallisesti niin minä ja Jere ollaan tajettu olla vähän suvereeneja. Jere on muakin nähdä suvereeni, mä oon siinä, mutta sit siinä on niin ollut aika hyvin Skantsi, Jartsu, Rajala ja Jensen oli ainakin aamulla niin ajoissa kierrosajassa tosi lähekkäin ja Putkinen joutui ikävästi keskeyttää. Perhana mun teki mieltä härnätä illalla, että nyt luovutaan, niin ne vaan lähti Mänsyharjulle päin. Mutta niin, hyvät skapat ollaan saatu pienelle porukalle. Meillä on Jeren kakkoserässä niin aika hurjaa vääntöä siinä ekas mutkassa, niin pääsin Jerestä puittaamaan ohi aika jopa vähän röyhkeällä tavalla, myönnän kyllä, mutta siitä saatiin yksi mustavalkoinen aamun ekasta erästä, oli yksi oikomisen mustavalkoinen alla niin se muuttui sit mustaksi ja kakkoserästä hylkyä. Ja ei voi mitään. Se oikominen ehkä, aina kun pitää virheen jostain muualta kuin itsestään, niin Rallu X-sarjassa niin Reinisi on ollut siellä vetää ohjaajakokoukset, niin Reinisi on aina sanonut, että
tämän viikonlopun sääntö on se, että kun yksi rengas on radalla, niin se riittää. Okei, kantit on aina erilaisia eri paikoissa, mutta täällä se on vähän hankala, kun ne tötset on laitettu kantin päälle. Niin se ei ehkä mahdollista sit sellaista kunnon oikomista, mutta mun mielestä kun ajetaan niinku nopeuskilpailuun, niin siinä pitäisi saada vähän käyttää sit kanttia. Nythän minä vaan yritän selitellä. Mut ei nyt kolmanteen ollaan koko porukassa ja finaalis yritetään ajaa pohjata. Ja nyt sinne saatiin 4 uutta alle. Tästä mulla ei ollut 4 uutta vielä tunti sitten, mutta mä sain äsken niille maksajan täältä paikan päältä yleisöstä. Löytyi 4 renkaan ostaja mulle ja siitä iso kiitos heille. Niin päästään finaaliin starttaan 4 luvulla, niin ollaan kyllä ihan hyvin pelissä mukana. Tseppiä sinne. Kiitos. Päivän huipennus Supercar-luokan A-finaali. Ja siinä ovat mukana 7-7 Jere Kalliokoski, Autoliitto Härmä, Ford Fiesta. Numero 1 edellisen lähdön pronssikuljettaja Joni-Pekka Rajala starttaa tähän A-finaaliin Mitsubishi Miragella. 24 Anton Seppä, Valkealan urheiluautoilijat Skoda Fabia. 2 Jari Tuuri, Valkealan UA Volkswagen Polo. 7-8 Tuomas Kants, Pihtiputaan UA Skoda Fabia. Ja 7 Christian Jensen, Sipoon autokerho Ford Fiesta. Jensen ja Sippen. Parfermeen purettu ja päivä paketissa ja kakkossia jouduttiin taas antautumaan. Joo, vähän harmittaa, mutta kyllä sit pitäis vaan perhana osata pikkasen kuitenkin edes nauttia, että onnellinen ei saa olla tähän asemaan missään nimessä, mutta vähän pitäis osata nauttia. Kuitenkin ihan kovat skapat, vaikka oli vähän autoja ja noinkin lähellä oltiin Jereä, niin sen tietää, että jos Jere menee kovaa ja se pystyy voittamaan, niin sit kyllä pärjää ehkä jossain muissakin skapoissa. Jere on kova mittari ja päivä oli hyvin vaihteleva. Ekas erässä niin iteltään huonoa tekemistä, täys nukkuminen viivaa ja se ei niin, sit on turhaa enää leipoa paremmaksi sitä, mutta toka erää niin hyvä startti ja lähössä niin pääsin Jeren rinnalle ja ohi siitä ja siinä oli kovaa miekkailua ekas mutkassa ja siitä saatiin mustavalkoinen lippu ja sit oli siitä aamun ekasta erästä niin oikominen lippu kaatu tollain tötsä, mikä oli tossa kanttarin päällä. Niin. Siitä tuli sit mustavalkoinen ja kakkoserästä hylky ja oltiin siinä niinku 6 vai 7 sitten ja ei muuta, kolmanteen erää hyvältä tatsi päälle ja oman erän voitto ja kokonaistuloksissa 2. Jere ajoi omassa erässä kovemman kokonaisajan ja finaaliin sit kun satsattiin ja säädettiin ja läksin sinne kyllä ihan niinku tekemään kaikkeni ja tein kaikkeni. En kyllä hirveästi heti keksi missä mä niinku häviän ton homman ja lähöstä toiseksi ja aika kannassa niinku pysyttiin. Välillä ero kasvoi ja välillä Jere teki itse asiassa jossain kohtaa vähän virheen tuolla takasuoralle, missä pääsin lähelle ja ei auta. Nyt tää on tää ainainen valittelu, että
nyt oltiin 2 ja ensi kisassa voitetaan ja nyt voitetaan. Ja ei ole onnistunut vielä, mutta huomenna lähdetään Jalasjärvelle ajaa testiin ja yritetään kyllä niin koko päivä vähän miettiä, että mistä saadaan lisää kyytiä mieheen ja autoon. Mut hieno viikonloppu taas jälleen kerran. Näitä on ihan kiva touhuta muuta kuin olla vaan jossain mökillä sun muuta. Kiitos yhteistyökumppaneille ja tiimille ja kaikissa, jotka puhaltaa tähän hommaan. Katsotaan. Kiitos. 3. Joni-Pekka Rojalan, 2. Rupealle Anton Seppä ja Supercar-luokan voittoon Jere Kalliokoski Autoliitto Härmä. Ei nyt ei kyllä lähtenyt mulle jotenkin ihan ajatusta. Ota vaan uudestaan. Riittää ihan tuo sama, mutta jotenkin keskittyminen. Joo, ollaan saavutettu kuvaa.